Eli johtajatulet on lähtenyt siitä, että partioon ja yhteiskuntaan tarvitaan parempaa johtajuutta. Me ollaan jo 2015 koottu tänne Evolle partiolaisia ja asiantuntijoita pohtimaan yhdessä paremman johtajuuden keinoja. Nyt tänä vuonna on tapahtumasta tullut vielä suurempi ja meillä on 2000 osallistujaa, jotka koko viikonlopun ajan on pohtineet yhdessä, miten me tehdään maailmasta johtamisen keinoin parempi. Ja johtajatulien tavoitteena on se, että jokainen osallistuja vie jonkun ajatuksen paremmasta johtajuudesta sinne omaan lippukuntaansa, kotiin tai työpaikalle, ja siten me saadaan paremman johtajuuden viestiä eteenpäin. Johtajatulet on Suomen partiolaisten johtajuusfestivaali, joka tapahtuu metsässä. Me käytetään seminaaripaikkoina kiviä ja kantoja ja tehdään muistiinpanot kynällä ja paperilla. Ja koska me ollaan partiolaisia, meillä ei ole pelkkää seminaaripuhetta, vaan sen lisäksi me parannetaan maailmaa ja jatketaan niitä johtajuuspohdintoja iltanuotioilla. Totta kai tämä tapahtuma on kuorrutettu elämysohjelmalla, joka sisältää kaikkea pimeäleikeistä kauhukävelyyn ja kuutamomelontaan ja siitä yösuunnistukseen sekä tietty metsädiskoon. Meillä on täällä Evolla johtajatulilla nyt 2000 osallistujaa, joista suurin osa tekee tällaisen palvelutehtävän, jonka avulla tämä tapahtuma tapahtuu vähän niin kuin itsestään. Eli partio kouluttaa vuosittain tuhansia nuoria johtajuuteen. He oppivat käytännössä erilaisten tapahtumien vetämisestä ja ryhmien johtamisesta, käytännössä kaikenlaisia johtajuuden taitoja, joita he sitten vie omaan arkeensa ja totta kai myös tulevaan työelämäänsä.